keikkaputki ulkomailla. Tämä ei ole varmaan kauhean tavallinen aika DJ:lle olla hereillä. No itse asiassa on välillä, että kyllä mäkin teen välillä ihan päiväduunia ja ja tottunut muutenkin ehkä nukkumaan aika vähän, niin ei tule koskaan nukuttua paljon, niin kyllä se siihen tottuu, siihen pieneen unimäärään. Vilkaistaan tähän vähän kuvaa yhdeltä sun keikaltasi, niin pääsee katsojatkin mukaan, mistä oikein on kysymys. Muistatko, miltä keikalta tämä oli? Joo, itse asiassa muistan, että viime kesältä Hollannissa oli Euroopan suurin tämmöinen pelkästään tanssimusiikkiin keskittyvä festivaali nimeltä Dance Valley, ja elokuussa. Ja se oli noin 60 000 ihmistä vähän päälle. Sieltä se oli joo. Se oli mun itse asiassa isoin keikka, mitä mä oon koskaan tehnyt tähän mennessä. Ja se oli toisella pääareenalla ja ihmisiä oli niin paljon, että monta jalkapallokenttää, että kyllä se jännitti. No, tämä ei kauhean perinteiseltä DJ-hommalta vaikuta. Eli sun keikkas on enemmän ilmeisesti showta. No joo, se on sikä kumpaakin. Anteeksi mun ääni. Se on vähän kumpaakin, että kyllä se periaatteessa musiikkiin perustuu. Mutta sitten siinä on myöskin enemmän tämmöinen visuaalinen puoli mukana. Eli sanotaan tämmöinen keikkailva DJ-homma, mikä mun tanssimusiikkiin kuuluu, niin se eroaa erittäin paljon tämmöistä normaalista ravintola-DJ-hommasta just siinä, että se on enemmän vähän niin kuin rock-konserttia, mutta myöskin sitten myöskin tanssitapahtumaa samalla. No jos konemusiikkia ajatellaan, niin onko tämä sun keino panostaminen ulkoisiin puitteisiin, niin onko se tapa erottua myös siinä joukossa? Joo, että kyllä se on hyvä, että jos on jotain semmoista, vähän semmoista jotain siinä mukana siinä soittamisessa, jotain mistä niin kuin sitten ihmiset tunnistaa ja jotain persoonallista mukana, niin kyllä toi on aina ollut vähän tuommoinen showpuoli ollut enemmän se mun juttu, millä sitten ehkä onkin päässyt sitten niin paljon ulkomailla soittamaan sitten ja sanoo enemmän nimeä. Niin, eli sä oot todellakin nimeä saanut, sä olet päässyt mukaan maailman top 100 DJ-listalle, sä oot siellä 9.–10. Toinen suomalainen siellä on myöskin ekaa kertaa, Darude, siellä 9.7. Mitä tää listalla oikein merkitsee? No itse asiassa se on niinku tämmönen maailman, se on tämmönen lehti kuin DJ Mag, mikä on niinku maailman vaikutusvaltaisin tanssimusiikin lehti, ja se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että jos sinne listalle pääsee, niin sitten on niinku huipulla, mutta mikä tietenkin sitä itse silleen täysin vielä ymmärrä, koska me ollaan nyt Daruden kanssa ensimmäistä kertaa koskaan Suomessa on päässyt sinne. Ja se tarkoittaa ihan kaikessa, että se tarkoittaa enemmän keikkaa, enemmän liksaa ja niin edespäin. Ja sitten totta kai hyvää promootioarvoa kaikin puolin. No, miten sille listalle päädytään? Onko ne musiikin ammattilaisia, jotka teidät sinne valkkaa, vai kuuntelijat? Kuuntelijat ihan, että se on ihan se on niinku kansainvälinen, kaikki maat kattava äänestys, ja se tapahtuu internetin ja mä en tiedä, onko jotain muuta keinoja. Mutta itse tätä itse asiassa vähän mietinkin, mitä mä sinne listalle pääsin, niin se on pakko olla siitä, että mä oon nyt soittanut niin paljon ympäri maailmaa, ja sitten sitten tullut niin paljon sitten ääniä sieltä. Ja sitten totta kai suomalaiset, kiitos suomalaisille äänestyksestä, niin on auttanut siinä. No, aina on puhuttu suomalaisten musiikkimenestymättömyydestä maailmalla, mutta nyt näyttää, että esimerkiksi juuri konepuolelta, konemusiikkipuolelta, niin sieltä pikkuhiljaa teitä rupeaa tulemaan. Joo. Johtuuko se siitä, että te olette mukana tällaisessa niin kuin maailmanlaajuisessa trendissä, että te ette tee omaa pikkusuomalaista juttua? No joo, ehkä tällaisessa, sanotaan tässä mitä nyt, no musiikkipuolessa on ehkä se, että se ei aina niin kuin ole niin, kuin niin suomalaista välttämättä tietenkin, ja sitten onhan se aina hyvää onnea ja muuta ja kovaa rankkaa työtä, että on tässä monta vuotta tehty töitä. Mutta kyllähän selvästi on huomattavissa, että suomalainen musiikki on pääsemässä huipulle, myöskin tanssimusiikkipuolella, että enemmän noterataan suomalaisia artisteja, mitä esimerkiksi kaikki ihmiset ei välttämättä ymmärrä niin kuin sitten muun musiikin puolella, että siellä niin kuin pinnalla sykkii tosi kovaa. No, tuossa mainitsitkin jo, että homma on todella erilaista kuin siellä diskon lavan reunalla levyjen pyörittäminen. Ymmärtääkö suomalaiset, että mistä tässä DJ-kulttuurissa, muut kuin tässä konemusiikissa mukana olevat, niin että mistä tässä DJ-kulttuurissa on kyse? No itse asiassa aika harva ymmärtää, että esimerkiksi mun omat vanhemmat ei myöskään täysin ymmärrä. Mutta
sehän on kuitenkin vielä loppujen lopuksi, kuitenkin vaikka tämäkin nyt tässä kuvassakin näyttää tältä riahakkaalta, mutta se kuitenkin perustuu vielä kuitenkin siihen yleisön, niin kuin sen DJ, tai sanotaan niin kuin sen DJ-soittamisen peruspilari, eli siihen, että soitetaan musiikkia yleisölle. Ja, mutta se ero vaan siinä, että tämmöinen keikka luo enemmän niin kuin artistipohjasta, että soitetaan enemmän omaa musiikkia ja sitä musiikkia, mitä niin kuin itse edustaa. Kun normaalisti ravintolakulttuurissa sitten vaan soitetaan musiikkia, mitä kaikki ihmiset tykkää olla vähän niin kuin laidasta laitaa. No, kummanlaisista keikoista sä itse pidät, tällaisia Hollannin keikan tyyppisistä valtavista festivaaleista vai klubikeikoista? Teet molempia. No, kummallakin on hyvät puolensa. Tota, no, niin festivaaleilla on ehkä vähän vaikeampi saada, kun sitä yleisöä on niin paljon, niin enemmän sitä kosketusta se yleisö. Mutta sitten jos on vaikka muutama sadan ihmisen klubi tai tuhannen ihmisen klubi, niin sitten on paljon enemmän siinä. Saat enemmän intiimisti sen yleisön keskellä siinä, niin siinä on enemmän sellainen tunnelma ehkä sitten toisenlainen. Tuossa puhuttiin aikaisemmin tänä aamuna nuorisokulttuureista ja teknoa ja konemusiikkia voi pitää myös sellaisena. Ja, huumeet usein liitetään nimenomaan konemusiikkiin. Ootko sinä? Onko ne sua tullut vastaan? No ei ole tullut mua vastaan sillä tavalla, että mulla itselläni on erittäin negatiivinen asenne koko huumeisiin. Ja sanotaan, että se on vähän sellainen juttu, tämä huumeiden liittyminen aina konemusiikkiin, mikä on sanotaan vähän syönyt sitä. Ja sanotaan, että se on antanut erittäin kielteistä kuvaa koko hommasta. Että jos ihan yksinkertaisesti sanottuna sanotaan, niin ei huumeita liikuta sen enempää kuin normaalissakaan ravintolassa. Se ei ole. Että se on vaan semmoinen, että yleensä niin kuin iltapäivällä erittäin muut aina nappaa sen kielteisimmän kuvan. Mut hei, nyt mä tulin tähän lopetukseen mukaan, mutta mulla tuli semmoinen meininki mieleen, että eikö se just sä tai DJ, joka luo sen fiiliksen siihen jengiin? Joo. Että miten sä sen soitat ja miten sä oot itse siinä läsnä? Se on suora vaikutus, miten yleisö ottaa. Joo, sehän siinä on, että sen, niin kuin, sen takia se on niin verrattavissa esimerkiksi sanotaan rock-konsertti ja muuhun, että se on niin kuin se artisti, joka määrää vähän sen tahdin siinä. Ja joo, kyllähän se, jos on hyvä fiilis soittajalla, niin kyllä se yleensä tarttuu sinne yleisöön. Että. Eikä siinä tarvita välttämättä mitään muuta. Ei missään nimessä. Selvä, kiitoksia oikein paljon vierailusta. Kiitos teille. Kiitoksia. Kiitos teille, hyvät katsojat, oikein paljon. Näin se on viikko lähtenyt liikkeelle. Kohta jatkaa Tiina ja ihana aamu, mutta sitä ennen. Puoli 9 uutisia kohta. Kyllä vaan, ja me tavataan huomenna aamuna kello 6.25. Hei vaan. Hei.